Moi! Tämä on Mielenhallinnan videosarjan osa 3, ja tässä osassa on tarkoitus käydä läpi, että mitä ajatukset on ja millä kahdella tapaa sä pystyt hallitsemaan sun ajatuksia. Eli kun mä kysyn ihmiseltä, kuinka moni haluaisi hallita ajatuksia tai omaa mieltä, niin yleensä vastaus on, kyllä, minä haluan, lähestulkoon kaikki haluaa hallita omia ajatuksia ja mieltään. Sitten kun mä kysyn, että tietysti mitä ajatukset on, niin sitten yleensä tulee vähän semmoinen, että no en ihan tiedä, että mitä nämä ajatukset on. Eli lähtökohtana ihan sille, että mitä tahansa haluat hallita elämässä, niin tarvitsisi ekaksi ymmärtää, että mitä se on, että sä niin kuin voisit hallita sitä. Ja sillä mennään siihen, että mitä ajatukset on, ja mulla on siihen yksinkertainen vastaus. Nyt ei mennä siis siihen kemikaaliseen tai fysiologiseen vastaukseen, että mitä ajatukset on, koska se ei auta meitä hallitsemaan ajatuksia, mutta se auttaa, että me ymmärretään, että mistä ne ajatukset koostuu. Ja mä otan tästä fläppitaulun avuksi. Ajatukset koostuu sen mukaan, mitä mä oon oppinut, näistä 5 asiasta. Eli sun ajatukset on sun mielessä olevia kuvia, se on sun mielessä olevia ääniä, se on sun mielessä olevia hajuja ja makuja. Tätä sä saat miettiä, että voiko ne olla oikeasti mun ajatukset, hajuja ja makuja. Niin ajattelepa sitä, että vaikka jotain sun lempiruokaa, jos sä ajattelet sitä just nyt tässä hetkessä ja sitä ei oo just tällä hetkellä sulla siinä sun edessä, niin eks vaan silloin se on sun mielessä, sun ajatuksessa ne hajut ja maut, mitkä tulee siitä, että sä ajattelet sitä sun lempiruokaa. Ja tonne, kun sä ajattelet sitä, niin sä jollekin tavalla näet sun mielessä ja se aiheuttaa sitten sen, että siihen tulee myöskin nämä hajut ja maut mukaan. Sen lisäksi sun ajatukset on myöskin tätä 5. asiaa, eli tunteita. Ja tunteet on täällä tarkoituksella vähän erikseen, koska on huomattu, että tunteet syntyy vasta siitä, että me ekaksi ajatellaan jotain muuta. Ja tästä syystä me itse vastataan hyvin vahvasti niistä omista tunteistamme. Eli tunne, jotta se voi syntyä, me tarvitsee ekaksi nähdä jotain mielessämme tai kuulla jotain mielessämme tai haistaa maista mielessämme jotain ja siitä syntyy tunne. No nyt siis, jos me halutaan hallita ajatuksiamme, mä keskittyisin näihin kuviin, ääniin ja tunteisiin, en niinkään näihin hajuja makuihin, näihin 3 osaan. Ja sinun siitä jo tulee paljon selkeämpää, konkreettisempaa, että miten sä voit hallita omia ajatuksia. No mitkä on ne 2 tapaa, millä sä pystyt hallitsemaan omia ajatuksia? Niin ihan ensimmäisenä on se, että sä pystyt hallitsemaan sitä, että mitä nämä on. Kuvitellaan vaikka, että sä tuut pelottavaan tilanteeseen tai sulle tulee pelottava ajatus. Niin se pelottavan ajatuksen seurauksena tulee myöskin yleensä pelon tunne. Mistä se syntyy? Se syntyy siitä, mitä sä näet ja kuulet sun mielessäsi. Niin silloin sä pystyt vaihtamaan siinä tilanteessa niiden kuvien ja äänien sisältöä, joka aiheuttaa myöskin sen, että sun tunne tulee muuttumaan. Eli sisällön muuttumista tarkoittaa esimerkiksi sitä, että jos sä näet mielessäsi jonkun ikävän asian, niin ikään kuin kuvittelet tilalle jonkun toisen näkymän. Esimerkiksi, jos mä oon jossain paikassa, missä mua alkaisi jännittää, niin se johtuu siitä, että mun mieli kuvittelee jotain, että mitä mahdollisesti tapahtuisi esimerkiksi siitä. Ja jos mä kuvittelen vaikka siinä samassa tilanteessa niin kun semmoisen tilanteen, mihin mä haluan päästä, tai että miten tämä koko juttu tulee menemään, ja mä kuvittelen sen mielessäni, niin siitä tulee toisenlainen tunne. Ja tämä on siis yksi tapa hallita niitä omia ajatuksia. No nyt sitten toinen tapa on kiinnittää huomiota näiden kuvien ja äänien sisältöön. Tai siihen, että miten me koetaan ne. Eli toi äsken oli sisältö ja tämä toinen on sitten se, että miten me koetaan ne. Ja tässä mä voisin antaa semmoisen yksinkertaistuksen, mikä on mun mielestä aika hauska. Eli oikeastaan kaikkea, mitä sä voit säätää TV:n kaukosäätimellä, niin sä pystyt vähintäänkin säätämään omassa mielessä. Tarkoittaa siis sitä, että et ihan kuin TV:n kuvassa sä pystyt säätää sitä sen kuvan väriä, sitä, että niinku miltä se näyttää. Sä voit pienentääkin sitä kuvaa. Sä voit toisaalta mennä kauemmaksi TV:stä tai mennä lähemmäksi sitä. Ja eks vaan, että se on erilainen kokemus katsoa sitä TV:tä, jos sä oot lähellä versus sä oot kaukana. Tai että jos se on mustavalkoinen se elokuva tai se on värillinen. Tai että sä katot elokuvaa ja se yhtäkkiä pysähtyy. Tämä on sitä siis, miten sä näet asiat mielessä, ja se vaikuttaa sun tunteeseen ja koko siihen kokemukseen. Ihan samalla tavalla kuin se, että sun TV, minkälainen se on ja minkälainen kokoinen se on, se vaikuttaa sun kokemukseen, kun sä katsot vaikka elokuvaa. Ja sama äänissä, sillä äänillä on voimakkuutta, äänellä on erilaisia sävyjä, sä pystyt säätämään niitä TV:n kaukosäätimellä, ja se, että niin kun, jos sä katsot elokuvaa tosi voimakkaalla volyymilla versus pienellä volyymilla, eikö vaan se vaikuttaa sen kokemukseen? Ja samalla tavalla sä voit mielessäsi muuttaa sitä volyymia siitä
mitä sä näetkään tai koetkaan omassa mielessä tai mitä sä kuulet omassa mielessä. Ja tämä on siis toinen tapa vaikuttaa niihin omiin ajatuksiin, että muuttaa sitä, miten kokee ne silloin omassa mielessä. Nyt tämä on tämmöinen pohja, perusta, jää funtsi tätä, kerro sulla on tästä, tähän liittyen ajatuksia, kommentteja tai kysymyksiä. Ja seuraavalla videolla mä kerron, että mistä sun kannattaa aloittaa mielenhallinnan harjoittelu. Se ei varsinaisesti ole tästä, vaan yhdestä toista asiasta, mutta siitä seuraavalla videolla. Eli nähdään seuraavalla videolla, kaikkea parasta sun päivään ja kiitos, että katsoit tämän videon. Moikka!